Слепули. Hyvä kasa. Tulee samoni. Otan ekan. Sit merkillä. Koettakaa saada se yks tohon. Hyvä. Tuli samani. En saanut ekaa, koska olin tappas noit. Ota seuraava. Keskeltä tulee ainakin yks. Ah, hitta, muutenkin näkyy näin nopeasti. Ei tullu yhtään vasemmat. Tuli suoraan päälle, mutta siellä on yksi vielä. Kova hiili. Mennään alas. Ja Vietramen päälle. Tulee MC:t. Hyvä, sit pois. Viireli. Ja takas. Tulee MC:t. Otin bomon. Jäämiset. Ja pois. Seuraava havokki on se. Myrsky. Tulee MC:t seuraavaksi Deathramen päällä. Otan pomoon. MC:t.
Hyvä. Sitten tulee ase ja sit pois. Hukki, ota pomo. Damake on ihan jees. Ja virli. Kova damo. Stunaan. Hyvä. Ottakaa yksi pallo per lärvi. Ja pois alta. Otan damaa pois raidista. Pitää sitä interrupta kunnolla. Juu, niin pitää. Ei pysty stunnaa. Ja kova damaa. Älä ota ukkia, joo hyvä. Reilusti Merkil. Mestalla. Ja Retramen päällä kaikki. Tulee MC:t. Otan Retramen. Ota pomo. Ja mene pois. Loppuun asti. Jep. Noki uus. Hyvä. Kovadama pomo. Molemmat pitää saada aina pois. Otan pomon. Otan tää mikä tuli tästä alta uke. Tulla odotas. Mihin Dulla kuoli? Ottakaa Dulla. Tulkaa tänne. Dulla ylös heti. Otetaan kaksi myrskyä. Otan pomo. Kuusi stackia. Buffit Dullal, MC:t, otan Dalean. Kukki pois, otetaan toinen myrsky. Otan pomoon. Lopettakaa Debs. Kudama seis. Ja Adit. Otan tää mikä tulee tästä. Tullalla on kaksi. Ottakaa yksi pois. Tappakaa tää neljä. Pääkallo. Iset, tehdä. CD-llä molemmat. Joo, hyvä. Kova hiili. Mä menen fössiin. Noh, nehän AMC-tä vielä. Joo. Kova dammake. Otin pomon. Kaikki tohon kasaan. Detramen päällä neljä. Ja MC:t. Otan D, Dalean. Otin Detramen. Hyvä, sit pois ukki. Hyvä rauhallinen pelaaminen. Sain kaikki. Kovadaan makevan pomo miehen. Ottakaa hyvin. Jep, hyviä MC:t. Hyvä. Varma pomo. Stunnatkaa heti kun pystytte, niin mä tuun jeesaa pomoa makes. Ei tarvii jees. Okei, okay, hyvä. Ollaan edellä. Sitten ei tarvi stunaa.
kivi. Kolme. Kaks. Yks. Hyvä, sit rauhas. Ent hyvä aloittaa aukki tekee sen CD:n kanssa. Sitä on makea. Pitkä loading screeni. Yeah. Onneksi on cinematic. Pystykää vetää sitten potiin, niin kuin hyvää kohta. Jep, jätän tähän pomo. Detrame. Pääskö checkata bombardment? Heti kun sulla on kiva se juttu, niin sä voit periaatteessa ottaa 3 tauntia kestää ilman, että menee DRL. Heti kun sulta loppuu se seuraava CD. Seuraava samalla se jää minun ja Entryn kanssa. Eli jep, jeelo. Lähtekää juoksemaan pois. Jeelo jostain sitten tuonne toteemeja päin. Voi mennä pois. Hoitakaa maaliin se hyvin sit. Hoitakaa maaliin se hyvin. Oho, ettei tuu ekstra tikkei. Homo 94. 96. Kästit. Lopettakaa kästi. Hyvä, kova damage vaan, vetäkää ne potut. Seuraava joka saa Malise ja Iset jää tänne ja Jelo pitää ne elossa, mutta ei oo kasassa. Mulla on 2 DT-ää kivasti joo. Minne mä veen sit sen pomo? Vielä vois soakata tätä tuonne viimeiseen nurkkaan. Viimeiseen nurkkaan. Pois, kasasta. Mä vien sen. Liyks, ei haittaa, kaikki pomo eteen vaan, Rauhassa vaan, kaikki pomo eteen. Vetäkää kivet jos tarvii. Jep. Tulee nyt pomoon. Ihan juh, nyt. Juu, otan damage pois. Linkki. Dulla ylös. Komada. Ei saa. Elkää lähtekö hakemaan, jos Malisen hoidatte kunnolla. Hoidatte Malisen kunnolla. Ei saa saada energiaa yhtään. Tän kun hoidatte, niin se on siinä. Puske ihan vitusti damaa. Keskittyy jos ette ole vielä vetänyt damakepulla, niin nyt te vedätte sen vitun damakepulla. Kova dama. Tulee äde, sillä ei ole mitään väliä. Spreadaatte vaan. Spreadaa ja pomon damaa. Kill! Tappakaa nyt se kill, joo. Tappakaa! Kyllä! OI! Yes! Hyvä! Loistavaa. Hyvä. Hyvä. Ei tullu aseita, mitä vittu. Loistavaa. Vitun hyvä, pojat. Ja mä sain extra rollist Essence of Corruptioni. Mounty. Ja Legit. Hastemasteri. Mitä ketään ei haluu.